No, että tulli tota niin kuin vajoamia vai mitä? Niin, siis vainajat on pikkuhiljaa arkut maatuneet ja vainajat maatuneet. Tuossa on syviäkin uomia, näkyy se arkutussuunta. Ja nimittäin he olivat Suomen kansalaisia kuollessaan, kuolivat Suomen valtion vankileirillä. Suomen valtio oli velvollinen hautaamaan kansalaisensa, jotka kuolee valtion käsiin. Meidän luokkasodan historiassa on väärä kuva monessa lahtareiden toiminnasta ja hautauksista sorakuoppiin. Se ei pidä paikkansa. Tämä oli valtion vankileiri ja täällä valtion leirillä menehtyneet haudattiin arkuissa nimettynä. Omaisille meni kuolinilmoitus ja omaiset saavat hakea myöskin omaisensa pois täältä vaatteineen, varusteineen. Ja noin 10% vainajista on haudattu uudestaan kotihautausmaihin, yleensä pitkin Helsinkiä sukuhautoihin. Mutta se oli jo silloin bisnessä tuo hautaushomma, niin erittäin harva siihen pystyi. Hyvin koskettavia kirjeitä on se, missä vaimot kirjoittaa, missä kiittävät täällä vankilaviranomaisia, että ovat haudanneet miehensä tai veljensä, kun heillä itsellä ei ole varaa siihen. Ja kysyvät, voiko tulla hakemaan siltä kengät tai vaatteet. Tällaisia niin kuin juttuja. Asiat asioina. Ja 30 vuotta sitten, kun näitä kattelin ensimmäisen kerran täällä, kun kukaan ei osannut mulle kertoa, mikä tuo kivi oli, niin rupesin selvittelemään. Tässä ei ollut vielä varsinaisia hautavajoomia. Nyt ne on ruvennut tulemaan tuonne maatumisen myötä. Siis 60-senttisiä arkkuja, 3 arkkuu päällekkäin, 1,80 maksimikorkeus. Ne on pikkuhiljaa painut kasaan. Me ollaan tuo magneetti mitattu, maatutkattu, miinaharavilla katsottu, meillä on naularivin tarkkuudella tuosta pohjapiirustuksesta tuosta alueesta. Vainajat tiedetään nimellä, ketkä tänne on haudattu. Heidän paikkaansa vielä ei pysty sanomaan. Muuta kuin ne on tässä näin, näissä rivistöissä. Onko se tästä niin kuin tuonne aidolle saakka? On, se on. Tämä ruutu on sitä. Siinä on 300 metriä rivihautoja tässä noin. Ja montako henkeä kaiken kaikkiaan? 1300 vainajaa on tässä. No, aika ahtaasti. 3 arkkuu päällekkäin, arkut rinnakkain, eli jos oli 50 vainajaa hautauksessa, nehän niputettiin. Eihän siihen tarvinnut kuin vajaa 10 metrin mittainen kaivanto ja 3 arkkuu päällekkäin, arkut rinnakkain. Niin, semmoinen paikka on tää. Erkki Tuomiojan kanssa monesta asiasta ollaan täysin eri mieltä, varsinkin kaikki mikä liittyy maanpuolustukseen. Erkki suunnitti tänne aikoinaan metroasemaa. Minä kysyin, että arvoisa ministeri, että mitä olet miettinyt, pannaanko ne sinun aateveljeen haudalle se metroasema vai antaisiko sen Viaporin kapinan haudalle, mikä on tuossa 300 metrin päässä, että siellä on oikeat luokkasodan sankarit siellä ja vallankumouksen sankarit sinne haudattu. Sen jälkeen Erkikki ei ole koskaan palannut Santahaminan metroasemaan. Ja me oltu ihan ystäviä näiden asioiden kanssa. Hän kirjoittaa siihen tulevaan kirjaan toisen esipuheen minun kanssa. Käsiä asioina. Joku ihmettelee valtuustossa, kun minä käyn aina Yrjö Hakasta jututtamassa, niin asiat asioina.